No niin, moi! Se on Olavi, mukaan pelaajalehtelä, moi! Ja tässä on Gaming Setup 2020 ja aloitetaan mun olohuoneesta, josta löytyy kans Gaming Setup-tavaraa, elikkä siitä löytyy Elikkä sieltä löytyy Leit 74 sieltä. Ja sitten siitä löytyy kaikessa komeudessa 65 tuumainen Sony. Ja siellä näkyy hieno Sonyn logo. Siellä hieno Sony 65 tuumaa on. Mutta nyt siirrytään sitten meikäläiseen työhuoneeseen, jossa on meikäläisen kaikki tämä taika tapahtuu, liimaaminen ja videoeditointi ja näin poispäin. Ja joo. Tosiaan, kun käännymme heti vasemmalle siitä kameraan, mihin näette kolme näytön setupi. Ja aloitetaan huonommasta heikompaan. Elikkä tuo on joku vasemmalla näette jonkun kivikautisen näytön penku. En tuo ylhäällä sivan penku. Ja oikealla ylänurkassa näkyy semmoista. Ja oikealla on sitten vielä väliönumeen tilanne malli siinä. Ja sitten siirrytään oikeanpuolimmaiseen näyttöön, joka on asus. Ja oikealla löytyy asuksen tämmönen hyvä hintalaatusuhteetaan hyvä näyttö. En tiedä, ei teitä enää myydä, mutta jo myydä, niin suosittelisin kaikille. Mutta sitten mennään mun ykkönäytön pariin. Ja siinä on tosiaan aseen verratun. Ja sitten ylhäältä löytyy myös sarjan numero. Se on joku XB28 tuumua. Ja sitten päästään mikrofonin pariin. Se on Rodeon mikki. En nyt muista mikä. Mä voin laittaa näitä joitakin juttuja tähän merkkejä ja malleja. Ja siinä on Bob-myyttely. Sitten näyttäjien takaa löytyy toinen leikkari. Ja kaikki sylkäseksi mulla on kaksi leikkari. En tiedä itsekään. Siellä on toinen leikkari, on 4. Ja viimeisenä, mutta ei vähän semmoinen, peräalta löytyy tehomylly 2.0. Ja mä voin ottaa tähän sivuun teille. No. Tosiaan mä voin laittaa teille tähän näkyviin tietokoneen osa tähän nyt. Ehkä tommonen osa löytyy siitä. Ja tosiaan kuulokkeet, ne on tommoset JBL, joku ihan perinteiset, en tiedä. Ja OK kuulokkeet. Sitten mini-näppäimistöä löytyy sieltä. Ja sitten löytyy äänikortti myös näytön takaa. En tiedä miten se näkyy, mutta jotenkin se näkyy kai. Sitten mini-näppäimistö, en tiedä näytinkö jo, mutta kuitenkin. Ja sitten mun tietokoneen ohjain on siinä. Ja sitten mukiteline, todellakin teline. Ja
Sitten vielä posteli, ei oo maksettu mainosoipa. Ja sitten Logitechin webbikamera löytyy myös. Siitä. Ja. Näin. Mutta joo, tässä kaikkeudessa on mun hieno gaming setup ja näin poispäin. Tosiaan, tykkäämme ja tiva kanava, jota toinen myös täällä tehnyt ja... Eikä mua oikein sen kummempaa, että se on mun puolesta ensi video. Moi moi! Let me down.